Pietari Jääskeläinen, olet perussuomalaisten istuva kansanedustaja Uudeltamaalta. Mitä olet mieltä eläkkeiden leikkauksista? No, eläkkeitä on leikattu nyt 20 vuoden ajan. Ensin pohjaosa leikattiin, sitten tuli tämmöinen puoliväli-indeksi, sekään ei riittänyt, ja sitten tehtiin tämmöinen taitettu indeksi, eli palkkojen osuus oli vain 20% tästä eläketarkistuksesta. Ja nyt tämäkään ei riitä. Nykyinen hallitus leikkasi tästä taitetun indeksin korotuksestakin 2/3. Eli jos nyt ihminen sitten muutaman sentin saa lisää, niin se häviää siihen, että eri hinnat on nousseet tuolla kaupassa. Pietari, mitä mieltä olet tämänhetkisestä euron tilanteesta? No niin, 5 vuotta sitten meidän vastuumme oli 0 euroa. Ja tällä hetkellä meidän vastuumme ovat pahimmillaan nousseet yli 20 000 miljoonaan euroon, jos oikein pahasti käy. Eli sinäkin joudut kaivaamaan kuvetta 4 000 euroa, jos menee oikein huonosti. Ja näyttää siltä, että Kreikan tilanne on vaan pahenemman päin. Asut ja olet vahva vaikuttaja Vantaalla. Miten koet Vantaan tulevaisuuden näissä mullistuksissa? No, Vantaalla tulee käymään hyvin, koska niin kuin tiedät, katsot karttaa, niin sehän on niin kuin keskellä Suomea, keskellä eteläistä Suomea, ja siellä periaatteessa niin meidän työpaikka-omavaraisuus on yli 100%. Eli kyllä Vantaa tulee pärjäämään, mutta se vaatii työtä ja hikeä kyllä. Nyt kun eduskuntakausi on lopuillaan, 4 vuotta on ollut vahvaa vääntöä oppositiossa, miten koet sen omalta osaltasi? No, tämä on ollut raskas aika tämä 4 vuotta, koska jatkuvia leikkauksia on tehty ja kaikki mittarit ovat tällä hetkellä punaisella. Eli hallitus on epäonnistunut täydellisesti tässä Suomen ylösnostamisessa. Mitä mieltä olet tällä hetkellä peruspalveluista? Tämä hallitus on leikannut ja leikkaamassa kaiken kaikkiaan hoito- ja muista peruspalveluista 7 000 miljoonaa euroa. Tänä vuonna tämä leikkaus on asukasta kohden 260 euroa per asukas vuoteen 2011 nähden. Eli jos ihmettelet, että miksi peruspalvelut on niin huonoja tällä hetkellä Suomessa, niin se johtuu nimenomaan näistä valtavista leikkauksista. Uudenmaan ja Helsingin piiri lanseerasi jonkin aikaa sitten 3 kovaa teetä. Mitkä ne ovat? Työtä, toivoa, turvaa. Kiitoksia, Pietari. Kiitoksia.